johtaa Laura Ruusuon, hän voi tuntojen rakentajista. Se asiallisesti sen kanssa. Joo, toisena Tuukka katsastaja, 0-5 tappaa 72, 19. Mikäpä siinä? Se mun kaveri, just kun se Saara Saarvonen, niin sit se oli niinku, että se ei melkein ikin pääse rannalla ketään, mä olin kieltä ja se on niin 3 vuotta sinne nyt paikkaa ja yrittänyt, niin sinne kun sai puttaa, niin sinne merkattiin 4 virhettä. Eikä. Se oli niinku 8 sitten siinä, niin virheajaa kuitenkin. Menikö se sanomaan, että se on? Joo, se lähti se Raisalle ja sitten sit on video, niin se lähtee sen videonkin Raisalle. Joo, ettei se nyt voi. Se oli hyvä Varonen paikka, kevyt poisteluksille sarjassa osalta. Virtapistettä, alkaa olla tullut